Täällä on joku spideri. Ja täällä on... Hei, täällä on näkymätön spideri. Terve. Apua. Apua. Hei. Epäreilu. Mäkin haluan olla näkymätön. Pitääks mun mennä tonne? Miten mä pääsen sieltä ylös, jos mä menen sinne? Apua. Nämä on kyllä pelottavia. Silmiä vaan leijuu ympäriinsä. Mä nyt menin tänne, että toivottavasti mun pitikin mennä tänne. Ei, nyt tuntuu taas, että kohta tulee kuolo. Kohta tulee todellakin kuolema. Näillä on niinku kiveä päänä. Ihan kiva teille, mutta huono mulle. Olikohan toi ensimmäinen kerta elämässäni, kun join potionin? Mikä tää oli? Nyt musta tuntuu, että mulla on ihan liikaa kamaa mukana. Tässä on hyvät kengät, mutta ne on samat kuin noi, mitä mulla on. Victor's Grace voi heittää. Hei, en minä halua kiskoa niitä takaisin koko ajan itseen. Victor's Grace ja tuonne. Helmi. Mä oon aina just tämmönen, että mä kerään ihan liikaa kaikkea kamaa. En mä stringiäkään varmaan tarvi. Kukapa niitä tarvisi? Tuossa on vipu. Ei tapahtunut mitään. Miksi nämä arkut on piilot? Tai tulee tyhmästi, ettei niitä saa auki. Blacksmith. Hei! Hei, mä ajattelin tulla vaan tänne auttamaan sua, mutta sä haluut tappaa mut. Wells Glacis, mikä se oli? Lisää paskaa armoria, tai hyvä armoriahan se on, mutta haluaisin jotain sinistä. Tai vaikka jonkun muun väristä, jos se on mahdollista. Mikäs tässä? Mitä hittoa? Pitäis mun nyt toi saada auki? Eiku, onko se edes mikään avattu? Eikö se ole arkku? Kyllä se on arkku. Ai. Noinhan se käy. Sori, en tarkoittanut hajottaa. No nyt mä taas iminne. Olisiko tänne? Hei! Sulla on hienot kengät. Et tietenkään antanut niitä mulle. Mikäs tää vaikka on? Ei yhtään mikään. Ja tää on ilmeisesti sen jutun toisella puolella tai jotain vastaavaa. Tonne päin ei pääse. Mistä mä tulin? En mä tiedä. Ihan hukassa taas koko tyttö. Ei. Noin. Opettele tavoille siitä. Vähänkö mä menin kovaa noin portaat? Onks nää jotain superportaita? Vai osaaks tää juosta nykyään portaat? Moikka. En mä viitin välittää susta. Mitäs täältä löytyy? Toinen tommonen monsu. Kaksi monsua, menkää laavaan. Laava on kiva paikka. Kannattaa mennä sinne, siellä on mukava lämmin uida. Noin. Heitetään näitä paskoja juttuja tonne. Silleen, että mä mielellään... Hei, laava! Tuoda. Victor's Graceja pois. Kypärä pois. Noita mulla on ihan liikaa. Minkälaiset? Nuo.
Tehdään vaikka noin. Oliko täällä jotain mielenkiintoista näissä? Toi on kyllä sinänsä jännää, että mä pystyn olemaan tuossa noin vieressä, lahvan vieressä. Oikeassa elämässä siinä olisi ihan hemmetin kuuma varmastikin. Ei sillä, että olisin koskaan ollut laavan vieressä, mutta... Kattokaa nyt, miten kovaa mä menen. Ai moi! Niin kannattaisi ehkä hyppiä, niin mä voisin saada critical hittejäkin. Toi on kiva ääni, mikä kuuluu silloin, kun saa tuota experienceä. Toi ding! Bling-ding-ding-ding-ding! Ei toi kuulostanut läheskään siltä, miltä piti, mutta... Tämä on just tätä perus Minecraftia. Hirveet taistut käynnissä ja sitten kuuluu tommonen rauhallinen, leppoisa musiikki. Ei ihan sovi. Mitä vittua? Okei, mä ilmeisesti tein sen questin. Käyhän se mulle. Dinabone! Eikä! Dinabone. Aika hyvä. Meidän pitää tuhota sen kokeet. Ok. No hei. Mitä kuuluu? 197 noita juttuja, mutta en mä... Hei, mä kuolin! Eikä se 187 noita juttuja, mutta... Enhän mä oo... Päässyt siellä Heaven Shopissa vielä kertaakaan käymään. Paljonkohan siellä maksaa kamat, että... Toi oli jotenkin pahaenteinen toi... Onkohan toi joku hyvä kypärä? Veikkaan, että se on se sama vanha paska, mutta... Hainpahan sen nyt kuitenkin. Mites nää päntsit tässä? Ne puutsit tai mitä olikaan. Joo, paskaa, paskaa, paskaa. Jep. Mennään nyt tuhomaan se Dinabone. Hui! Ui, ui, ui. Hei, miksi sä oot paljon pidempi kuin toi toinen jätkä? Oikeesti. Pelottavan korkee. Ja miksi sä oot noin kestävä? Sanoo samalla, kun se kuolee. Sua on ihan kivat knockbackit, mitä ne on. Ja heitetään tätä turhaa kamaa taas pois, koska... Eihän tästä... Ui, toinen Deadwind. No se on sama kuin toi toinen. Noin. Ukkosta vaan riittää. Ja taas tämmönen pitkä jätkä. Kuole. Hei, tää on se Wither Skeleton häiskä. Mä en kai vieläkään ole ihan täysin kärryllä, että mikä hitto se ees on, mutta... Joku semmonen kuitenkin. Kattokaa, toi mun elämä muuttui äsken mustaksi, niin... Teki jotain ikävää mulle. Miten se eroaa ihan myrkytyksestä, toi Wither tila? Koska mä en tiedä. Kattokaa, miten hieno mä oon. Heaven's Up! Kyllä, yes. Mennään sinne. Juostaan portaita. Foodvendor Blacksmith. Ei ammuta sua. Oh! Ei vitsi. Mulla on sharpness 7 ja toi on 9. Miksi mua näin vähän kultaa? Elikkä mitäs täällä on sitten noissa... Ok. Ihan niin kuin mulla koskaan riittäisi rahat näihin, tai nuo sielut noihin. Joo, mä luulen, että mä oon tämän Blacksmithin kaveri. Mulla ei ole kunnon kypärää vielä, myykö sä kypäröitä?
Jep. Mä luulen, että mä otan ton. Koska pitäähän sitä nyt olla kunnon kypärä ihmisellä. Nice. Jos mä oon nää kaikki yhden tierin jutut, niin saanko mä siitä jotain bonusta, niinku settibonusta tai vastaavaa? Mä oon 6 kultapalikkaa ja... Köyhä. Hiili. Mitä mä teen hiilellä? Deadwind. No se oli toi. Onks mä noin? Ehkä. Onks mä tommonen? Mistä vaiheessa mä tommosen sain? Nyt mulla on kaikki vähintään sinistä ja yks tommonen hieno. Magma cream. Onks mulla Niklas Anglers? Jep. Okei, mennään taas. Heaven's up. Mihin suuntaan mä olin menossa? Ei. Mä vaan katsoin, että siinä on keltaista lattiaa. Ihan hyvä. Ei näin. Ihan vaan muina miehinä tästä kävelin tuonne. Jep. Apua! Ei. Nyt sä oot vähän hukassa, jätkä. En kai mä nyt tähän kuole. En kuollut. Syödään jotain. Olisinkohan mä saanut sieltä hemonsapista... No en viitsi mennä katsomaan. Näillä muilla jotain. Pääsenkö mä tonne? En oo täydä päästä. Varmaan sitten tänne suuntaan. Tää näyttää tieltä. Kyllä. Moi jätkä. Olisin voinut tietysti odottaa, että mulla olisi elämät parantuneet, mutta... Lyökö joku mua vai onko se vaan toi Vitor-juttu? Se oli vaan Vitor-juttu. Odotellaan hetki tässä, että mä ehkä paranen. Tai sitten ei odotellakaan. Mitäs muita asioita? Mä en muista, onko mä kertonut teille, kun mä taisin vähän niin kuin tavata yhden teistä. Tai en tavata, mutta nähdä yhden teistä katsojista. Tuossa joskus muutama kuukausi sitten, jos joku teistä sattui olemaan Koskikeskuksen edessä Tampereella ja puhui kavereilleen minusta, kuinka hän oli ryhtynyt pelaamaan Minecraftia sen takia, että semmoinen kiva tyttö kuin Vildem pelasi sitä, niin olin muuten takanasi. Mietin vähän, että sanonko sulle jotain, mutta en sitten sanonut. Se oli aika outoa. Mutta tosiaan. Näin sinut. Se kuulosti jotenkin pelottavalta. Mitä nää oikein ääntelee? Ei paska, onks nää zombi-pigmenejä? Miksei ne oo? Ja mä tietysti hakkasin niitä niin, että ne... Oi pee. Mä tiedän, että täällä oli toinen, joten kurkitaan täältä vähän tälleen. Heippa. Älä pelkää. Nää näiden äänet on kyllä. Mutta miksi tää niinku vihas mua, tai sen kaveri vihas mua jo, vaikka mä ei ollut vielä tehnytkään mitään, vai teiks mä ensin jotain? Akain squireless. Onks tää niinku melkein kuollut tää mun armori, vai onks se vaan ihan sairaan hyvä? Fallen defender. Toi vähän parempi kestävyydeltä, joten laitetaan se. Täällä taas joku röhkii nurkan takana vissiin.
Tästä ei. Ai. Mistä sä tulit? Kuulehan nyt. Dinapone. Odottaa hetki, että mua, noi mun elämät nousee taas, niin mennään sitten hakkaa Dinapone. Mä ostan tosta näitä asioita pois, että jos mun taas tippuu jotain semmoista, mitä mun pitäisi heittää johonkin, niin se on suoraan sitten tossa. Tossa niinku tuli pisto, niin... Okei. Okay. Hei Dinapone. Mikä tää tyyppi on? Hei, onks tää semmonen noita? Tapeta sut. Enkö mä taas pysty? Näköjään en. Tuu nyt alas ja ollaan kasvokkain ja annat mun tappaa sut. Niin. Hei, mikä tää on? Mikä vittu? Se on niinku skeleton, joka ratsastaa jollain. Joka on näkymätön. Se on päässä joku mikäli. Voinko tappaa sen possun se alta? No ehkä tehokkaampaa vaan yrittää tappaa se. Ei se on jotenkin... Ei sitä pysty sitä possuakaan. Hei! Vai voiko skeletonit ylipäätään ratsastaa possuilla? Noi. Hei, joku avain. Okei. Apua! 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 Panikin jumpi! Jep, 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 jep! Ei, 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 ei! Mitä vittu oikeesti nää jätkät tekee? Se vissiin siitä toiveesta, että mä joskus saisi ostettua noilla mun sieluillani jotain. Hei, tällä ei ole enää päätä tällä yhdellä jätkällä. Mietkös nyt siitä? Mikä ihmeen... Äsken kuului niinku lasin halkeamista, mutta... Mutta sitten ei kuitenkaan haljennut. Mitä? WTF! WTF! Niitä on niinku vähän päällekkäin. Onks toi se sama häiskä, mikä... Äsken tappoi mut 1000 kertaa. Todennäköisesti. Onko nää muut vaan niinku tavist zompeja? Lopettakaas nyt se hakkaaminen. Tää on niinku experiment numero 77 jo. Älä vaan sano, että näitä mun pitää hakata vielä 76 näitä tai... Taas mulle tuli joku potion siellä. Hei! Dinapone! Lopettaa nyt tommose. Jep, nyt multa on hajonnut kamaa. No nyt kun mä isken tämän tänne, niin käyks mulle sitten ihan hyvin? Tapoin ne kaikki. Tapoin lapsesi. Tuu tänne sieltä. Labraan pitää mennä. Joo, olis nyt tässä antanut mun tappaa sut. Onko tää oikea suunta? Raven's Wing. No se mulla on jo. No oliko vähän turhat palkinnot? En mä tehnyt noille yhtään mitään. No... Teleport to airship. No muhan piti mennä se Dinapone eikä Herobrinea tappamaan. Moi. Ah! Voi P! Ei saa säikytellä. Mikä tää on? Voi paska, mulla olisi ollut sitä gunpowderia ihan hemmetistä ja mä laitoin se sinne. Sinne.
Saanko me täältä jostain... tuosta. Mitä? 3 tuommoista per hopperia. Noin. Oikeasti mä olisin saanut vedettyä tai ihan sairaan nopeasti, jos mä olisin vaan pitänyt sen. Apua. Ei. Kuka ääliä menee heittämään? No, väärä nappi. Heittämään gunpowderit. Ei kun ne täältä on siellä chestissä. Niinhän ne onkin. Mä oon melkein kuollut taas täällä. Ei mitään tulta. Taikka sitten tulta. Oi tuska. Tuska teidän kanssanne, hyvät monsterit. Mistä pitää heittää? Joo, noin. Tää vaatii vähän keskittymistä näköjään. Niin, kuole. Annatko mulle niitä gunpowdereita? Mitäs muu sattuu? Juu. Mä oon nää muut tehnyt jo, mutta toi vielä. Äikö mulla onkin? Niinhän mulla on. Eiku ei toi ollut varmaan valmis vielä. Toivottavasti mä en mokannut mitään. Mä vaan painoin nappia, vaikka ei ollut tarpeeksi vielä juttuja. Noin. Mitäs nyt? Herobrine, täältä tullaan.